Morjes. Nyt kun tässä on uusi kesäretkeilykausi kohta taas alkamassa, niin mä ajattelin, että olisi hyvä aika puhua vähän riippumattoretkeilystä. Tuo riippumattoiluhan on olennainen osa mun harrastusta ja olennainen osa myös näitä mun videoita. Ja mä oonkin monessa reissuvideossa jollain tapaa sivunnut sitä riippumattoilua, vaikka liittyen varusteisiin tai sen maton ripustamiseen, mutta se on kuitenkin kokonaisuutena liian iso asia ympättäväksi johonkin reissuvideoon, niin tehdään se nyt ihan omalla erillisellä videolla tässä. Eli mä kerron vähän omista kokemuksistani liittyen riippumattoiluun ja sitten katsotaan, miten nuo kamat ripustetaan ja mikä siinä on oleellista. No niitä syitä on muutama, että minkä takia mä tykkään tästä riippumattoilusta niin paljon. Ja päällimmäinen syy on se, että riippumatto on tällainen avomajoite. Tästä näkee hyvin ympärillensä. Tässä katoksen alla on väljää ja tilavaa ja tässä on semmoinen tunne, että ollaan lähellä luontoa. Riippumaton kun virittelee johonkin järven rantapaikalle tai muulle hienolle paikalle sillä lailla, että siitä on suoraan näkymä sinne maisemaan, niin siinä on tosi mukava viettää aikaa ja hieno sitten heräillä kaikessa rauhassa aamusella. Toisena tulee sitten se, että riippumatolle löytyy aina paikka. Suomessa on paljon metsää ja järvenrantaa ja hienoja ja hyviä ripustuspaikkoja on vaikka kuinka, vaikkei sillä paikalla olisi koskaan aikaisemmin leiriydytty. Kaikkein pohjoisimmassa Tunturi Lapissahan riippumatolla ei tee mitään, mutta muualta sille löytyy kyllä aina paikka. Ja se voi periaatteessa olla vaikka jossain märässäkin paikassa tai kivikkoisessa paikassa tai jossain rinteessä se ripustuspaikka. Et sillä ei ole periaatteessa mitään väliä, kunhan siinä on kaksi puuta sopivalla etäisyydellä toisistaan. Kolmantena mun listalla tulee sitten mukavuus, eli riippumatto on ihan tosi mukava majoitteena. Siinä sä vähän niin kuin keinut ja kellut ilmassa ja se kokemus on aina samanlainen, ei ole kiviä eikä käpyjä selän alla, eikä ole mikään maan kaltevuus tai epätasaisuus häiritsemässä unia. Ja kyljelläänkin nukkuu oikein hyvin, se on semmoinen mitä aika usein kuulee kysyttävän, että pystyykö kyljellään nukkumaan, niin mä ainakin nukun käytännössä aina kyljelläni riippumatossa. Riippumattohan on hyvä myös istuimena, eli siinä on hyvä istua ja huilata sitten ennen kuin iltasella menee maate. No tommonen riippumattoleiri näyttää varmasti ensi alkuun kaikkien silmään semmoiselta narujen sekasotkulta ja kyllä noiden pitkien narujen kanssa kieltämättä meneekin aikansa ennen kuin alkaa pärjäämään sitten paremmin niiden kanssa, ettei ne ole koko aikaa solmussa, mutta mitään rakettitiedettä tämä missään nimessä ei ole. Ja sitten kun tietää, mikä on minkäkin narun tehtävä, niin se on kyllä ihan järkeenkäypää ja niiden kanssa alkaa pärjäämään paljon paremmin. Kaikkihan alkaa siitä, että me valitaan paikka sille riippumatolle ja siihen tarkoitukseen me tarvitaan 2 tervettä elävää puuta, ei mitään kuolleita tai puolikuolleita puita. Ja mä katson nykyään, että toi puu on selkeästi tommonen jämäkkä, vahva puu, jossa se halkaisija on joku 20 senttiä tai sillä puolet vähemmänkin kyllä riittäisi, mutta se puu väkisinkin silloin vähän niin kuin taipuu siitä painosta ja jos vaan mahdollista, niin mä valitsen aina tommoset selkeästi jämäkät ja vahvat puut. Näille mun kamoille hyvä puiden välinen etäisyys on 8 askelta ja vaikka tietysti silmä on harjaantunut löytämään niitä hyviä paikkoja niin kuin ihan silmämääräisellä arviollakin, niin kyllä mä silti aina nykyäänkin mittaan sen puiden välin niillä askeleilla. Sitten mä tiedän niin kuin 100 varmaksi, että se on hyvä väli eikä tule mitään yllätyksiä siinä sitten ripustaessa niitä kamoja. Uuden harrastajan kannattaa tehdä testiripustuksia jossain lähimetässä ja sitten kun löytyy se hyvä paikka ja sopiva puiden väli, niin mittaa sen omilla askeleillaan, niin sitten sä pystyt aina helposti tarkistamaan sen puiden välin ja se kamppeiden ripustaminen on sitä kautta sitten paljon mukavampaa. Ensimmäiseksi paikalleen viritellään nuo puunhalaa ja remmit ja se on tuommoista leveämpää remmiä ja sen tehtävä on yksinkertaisesti suojata puuta, että jos se puun ympäri menevä osuus olisi ohutta narua, niin se pureutui ilkeästi siihen puun kaarnaan, että tuolla remmillä sitten suojataan sitä puuta. Paras tilanne on sillä lailla, että se remmi menee kertaalleen puun ympäri ja sitten päät tulee sieltä yhteen ja molempiin lenksuihin niin kuin kiinnitetään sitten se itse riippumatto ja siinä yksinkertaisin kiinnitys on sitten tuommoinen karabiinihaka. Sitten kun nuo puunhalaajaremmit on paikallaan, niin sittenhän sitä pääsee kiinnittämään itse riippumaton niiden väliin kiinni ja niissä riippumaton ripustusnaruissa on jonkinlainen pituussäätösysteemi. Niitä on vähän erilaisella toteutuksella, mutta kaikkien tarkoitus on kuitenkin sama. Eli se riippumaton kireys ja korkeus säädetään sopivaksi sitten niiden ripustusnarujen avulla. Ja korkeus on tärkeä etenkin, jos aiot istua siinä riippumatossa, niin on tietysti huomattavasti mukavampaa, että jalat yltää mukavasti maahan. Ja nukkumisen kannalta sitten taas se kireys
on oleellinen asia, eli se ei saa olla liian löysä eikä liian kireä se riippumatto, ja se löytyy ihan kokeilemallakin helposti ja mieltymykset on erilaisia, mutta siihen on kuitenkin semmoinen muistisääntö, että se ripustusnaru lähtisi siitä puusta 30 asteen kulmassa suunnilleen, niin silloin tietää ainakin, että ollaan oikeilla jäljillä. Riippumattohan viritellään sillä lailla puiden väliin, että jalkopää on 20-30 senttiä ylempänä kuin pääpuoli, siis noin niin kuin suunnilleen. Niin katso siinä, että kummin päin haluat olla matossa ja sitten nosta sitä jalkopään puunhalaa ja remmiä parikymmentä senttiä vähintään. Se on sen takia, että sit sun asento siinä matossa on parempi, sun tulee niin kuin selkä suorempaan. Ja kun se vähän niin sanotusti keulii se riippumatto, niin sä et sitten valu kohti sitä keskikohtaa, kun sä makaat siinä. Jossain matoissa, niin kuin tässä mun Amazonasissa, tulee sitten erikseen vielä naru tuohon hyttysverkon kannattamiseen. Ja mä käytän siihen tuommoista joustonarua, niin se ei ainakaan sitten vahingossa revi tuota verkkoa. Riippumatossa kun yövytään, niin siihen tarvitaan lämpökerros alapuolelle. Ja se voi yksinkertaisimmillaan olla makuualusta, jonka laitat sinne riippumaton sisäpuolelle. Tai jos siinä matossa on semmoinen tuplapohja, niin sen voi laittaa myös sinne kankaiden väliin, jos se on parempi. Kaikkein paras eristys on kuitenkin tuommoinen vartavasten riippumattoon tarkoitettu aluspeitto, joka kiinnitetään samoihin naruihin kuin itse riippumattokin, ja se laitetaan riittävän kireelle sillä lailla, että se on joko niin kuin kiinni riippumaton pohjassa tai ainakin hyvin lähellä sitä, että se ei saa roikkua liian löysänä tai sieltä lämpö karkaa sitten sieltä välistä. Sateelta ja tuulelta tietenkin tarvitaan suojaa ja se hoituu tuommoisella kevytpeitteellä eli tarpilla sitten. Mä tykkään itse pitää sitä tolla lailla kulmittain tuossa riippumaton päällä, niin silloin se suojaa sateelta hyvin, mutta ei kuitenkaan peitä näkyvyyttä sitten niin paljon, niin sieltä tosiaan näkee sitten paljon paremmin ympärilleen. Noita tyylejä on monia ja sitten kokeilemalla selviää, että mikä on itselle paras. Tarppi kiinnittyy niihin samoihin puihin kuin missä se riippumattokin roikkuu ja liepeet voi kiinnittää sitten joko narulla lähellä oleviin puihin tai sitten kiilalla maahan. Mulla on yleensä sillä lailla, että toinen puoli, se niin kuin selkäpuoli on tavallaan kiilalla maassa ja sitten se etupuoli jää semmoisiksi katokseksi, että se on ylempänä kiinni sitten jossain lähipuussa. Nyt tässä tapauksessa, kun ollaan kallion päällä, niin mulla on molemmat puolet narulla puussa kiinni. Tässä oli vähän kokemuksia ja perusteita riippumattoilusta ja älä ole huolissasi, sä opit kyllä ihan helposti virittelemään tällaiset, jos haluat ruveta tuommoista systeemiä käyttämään, mutta sen nyt kuitenkin ehdottaisin, että älä nyt lähde mihinkään karhunkierrokselle tekemään sitä ensipystytystä, vaan sitten jossain lähimetsässä tai lähipuistossa ensin vähän reeniä pohjalle, niin sitten se kokemus siellä oikealla retkellä on paljon mukavampi. Mä laitan tuohon videon kuvauskenttään sitten listalle näitä varusteita. Mä suosittelen tuommoista Amazonasin mattoa ilman muuta ja siihen noi DD-hämöksin ripustukset, niin hyvä tulee. Ja sitten tarppeja on paljonkin erilaisia hyviä vaihtoehtoja ja toi aluspeitto, mikä mulla on, niin se on aika kallis, kun se on untuvatäytteinen, niin mä en nyt semmoista suosittele niin kuin ensimmäiseksi, että DD-hämöksillä on edullinen kuitutäytteinen aluspeitto sitten, niin mä laitan sen siihen kuvaukseen sitten ehdotukseksi. Näitä varusteitahan on pilvin pimein eri merkkisiä, ei ole mitään yhtä merkkiä, mikä nyt olisi jotenkin selkeästi paras tai jotain semmoista, että älä hämäänny siitä varustepaljoudesta. Tuossa Amazonasin matossa on kuitenkin hinta-laatusuhde niin hyvä, että sen takia mä suosittelen siitä. Kiitoksia mielenkiinnosta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!